Moro moro, se on Stande täällä. Ja tällä kertaa tehdään vähän erilaista food draftia. Eli idea on nyt oikeesti tehdä se 190 food draft. Eli me tehdään nyt drafteja niin kauan, kunnes me saan tehtyä sen 190 food draftin. Ja tässä videossa tosiaan todennäköisesti ei tuu gameplaytä, mutta jos mä sen 190 food draftin saan, niin mä luultavasti teen sillä kyllä gameplaytä sitten erikseen. Ja meidän tosiaan pitäisi ainakin 5 draftia saada tehtyä. Ja jos ei me oikeesti saada tehtyä sitä 190 food draftia, niin sit mä oon oikeesti huono draftin tekijä. Mutta pidemmittä puheitta mennään katsoa, että millaisia drafteja saadaan. Okei, ja sieltä pärähtää ensimmäisen draftin taktiikat. Ja mennään 4-3-3 attack. Ja kapteenina sieltä tulee, loistavaa, sieltä tulee 98 Messi, joten otetaan ehdottomasti se. Sieltä tulee meidän kärkipelaaja, ja otetaan Jorente, että saadaan sitä La Ligaa. Sitten tästä vasen laita, ja sieltä tulee 99 Ronaldo, loistavaa. Rating on jo nyt 4-3, tää on niinku tosi hyvin lähtenyt tää drafti käyntiin. Mutta eiköhän katsota sitten meidän ensimmäinen CM tästä. Ja sieltä tulee 89 Iniesta, joka menee loistavasti tähän squadiin. Sitten tosta Cam. Sieltä ei tule ketään La Ligaa, mutta otetaan tää Kaka, koska se on paras arvosin. Ja se on varmaan ihan hyvä valinta muutenkin tohon. Sitten tää toinen CM tästä. Ei tuu sieltäkään La Ligaa, mutta otetaan tää Noboa tästä vaikka. Sitten oikea laitapakki. Otetaan Carvajal tästä. Tällä hetkellä tilanne näyttää siltä, että meillä on rating 7-7. Ja chemistry 5-2. Tästä toppari. Ja otetaan tästä tämä Umtiti. Toinen toppari. Ja loistavaa. Sieltä tulee 88 Inform Ramos. Joten ehdottomasti se. Sitten vasen laitapakki. Ja sieltä tulee Filipe Luis. Loistavaa. Joten se siitä. Sitten tästä maalivahti. Ja skipataan se tosta. Ja sieltä tulee Claudio Bravo. Joten otetaan se. Tällä hetkellä rating on 89. Sekä chemistry on myös 89, joten tilanne näyttää nyt niinku aika hyvältä. Et tästä voisi kyllä vielä hyvinkin tulla 190, mutta katsotaan nyt te vaihtopelaajat. Tästä meidän eka, ja sieltä tulee Navas. Ja tilanne näyttää nyt siltä, että chemistry on 92 ja rating 89, joten mä uskon, että tästä me saadaan heti ykkösellä se 190. Wow, sieltä tulee Neymar, 96 Neymar. Ja eiköhän tää homma pikkuhiljaa jo taputeltu. Ja näin. Nyt rating on 90 ja chemistry 99. Ja tosiaan enää yhdellä täytyisi joko chemistryä tai ratingia parantaa. Ja sit se olisi 190 food draft. Mutta jatketaan tästä ja katsotaan mitä sieltä tulee. Otetaan tää Gaitan tästä vaan. Ja nyt lähtee itse muokkaus. Ensinnäkin mä vaihdan nää vaihtopelaat nyt järjestykseen. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Te näette sen järjestyksen nyt. Okei, me ei saatu ratingia paremmaksi vielä. Mutta eiköhän me jotain pystytä tekemään. Katsotaan mitä tapahtuu, jos nää vaihtaa paikkaa. Ei mitään ihmeellisempää. Voiko se nyt oikeesti olla näin? Ei kun niin! Totta kai! Manageri, se on meidän viimeinen toivo. Mä kokeilin jo kaikkea muuta. Okei, sieltä tulee. Tän pitäisi riittää. Nyt! Sieltä tulee. Nyt mä oon kyllä vähän pettynyt. Siis eikö tässä nyt ole enää mitään tehtävissä? Se taitaa kyllä nyt olla niin, että me ei vaan saada millään näitä ylemmäs. Päästiin jo niin lähelle. Siis 189. Mutta lähelle päästiin. Eiköhän siirrytä seuraavaan draftiin. Seuraava draft ilmestyy ruutuun nyt. Okei, ja toisen draftin taktiikat. Me voitais kokeilla vähän erilaista, eli tämmönen 3-4-3 flat. Ja katsotaan miten sujuu. Sieltä pärähtää kapteenit meille. Ja sieltä tulee taas 98 Messi. On myös 98 Ibra, mutta tää on nyt aika paha sillai. Kyllä me tällä Messillä mennään silti, koska se La Liga, se on se liiga draftissa. Joten Messi tosta. Ja kärkivaihtoehdot tulee sieltä. Ja eiköhän me toi 88 Benzema tosta. Niin tosiaan Benzema tosta otettiin. Ja sitten toi vasen laita. Toivottavasti tulee Ronaldo. 90 Neymar. Se ei oo välttämättä sillai kauhean hyvä ehkä Neymariksi. Mut kyllä me se silti otetaan. Sitten CM tosta ja sieltä tulee 92 Iniesta, joten ehdottomasti se siitä. Meidän toppari tästä. Sieltä ei tule yhtään La Liga-pelaajaa, mutta otetaan Smalling. Sitten meidän maalivahti. Skipataan tosta. Ja sieltä tulee ihan hyviä vaihtoehtoja. Otetaan tää Buffon tästä. Tästä meidän vaihtopelaaja. Sieltä tulee kyllä aivan huikeita vaihtoehtoja. Kyllä mä varmaan päädyn tähän De Geaan, koska meillä on siellä Smalling. Joten se linkkaisi sen kanssa. Ja meillä ei ole ketään, joka oikeastaan linkkaisi Neuerinkaan, joten otetaan De Gea.
Ja nyt tilanne näyttää siltä, että rating on 89, chemistry 92. Eli ihan ok on tilanne tällä hetkellä. Tästä meidän on viimeinen vaihtopelaaja. Ja nyt se sieltä tulee, eli Cristiano Ronaldo. Joten totta kai me se otetaan. Tämän paremmaksi me ei oikeastaan tätä tästä enää saada. Otetaan nyt manageri vielä tosta. Ja vaikka tää Martinez tästä. No, ihan kohtuun lähelle päästiin. Rating 89 ja chemistry 99. Eli nyt tuli 188. Mutta tosiaan ei vieläkään 190. No, sille ei voi mitään. Mennään seuraan draftiin nyt. Okei, siinä on taas jälleen uudet taktiikat. Ja otetaan tämmönen 4-2-3-1 wide. Siinä meidän kapteenin valikoimat. Ja huhhuh, ne on kyllä nyt aivan loistavat. Siellä on 99 Messi. Joten ehdottomasti se. Okei, pakampu ei oo paha. Otetaan se. Otetaan vaikka Hazard täältä. Ja otetaan Philippe Luis. Toppari tosta. Ja eiköhän oteta tästä tää Boateng. Sitten oikee laitapakki tosta. Ja otetaan tää Srna tästä ihan pelkästään sen arvion takia. Ja sieltä tulee Oblak. Otetaan ehdottomasti se. No otetaan tää Diego nyt arvion takia. Tästä seuraava. Otetaan tää Inler, koska tuolla on Valioliigaa sen verta, että tää voisi olla siihen toisaalta. No joo, otetaan Inler. Ja sitten viimeinen vaihtopelaaja. Nyt saisi tulla kyllä Ronaldo tai jotain hyvää, mutta no, kokeki ihan käy siihen. Ja sieltä tulee Gareth Bale, joten ehdottomasti se. Okei, ja sieltä tulee 91 Neymar, joten se sinne. Katsotaan, parantaako arvioa. Ei paranna kemistriä sitten sen sijaan huononsi vähän, mutta no joo, tästä viimeinen pelaaja. Ja sieltä tulee 97 Ronaldo. Joten se tosta. Okei, nyt rating on 89, chemistry 100. Katsotaan, otetaan nyt tää manageri täältä. Ja otetaan vaikka tää Lopetegui tästä. Ja nyt tän kaiken pähkäilyn jälkeen täytyy todeta taas jälleen kerran, että tästä ei saa 190 niinku millään. 189 se taas jää. Joten seuraavaan draftiin. Okei, tässä kävi nyt vähän hassusti. Mä unohdin pistää nauhoituksen päälle, mut onneksi mä en ehtinyt ottaa tästä neljännestä draftista kuin vaan kolme pelaajaa. Eli Messi, Higuain sekä Neymar. Ja tässä on nyt neljäs pelaaja käynnissä. Pahoittelut tosta äskeisestä. Mutta siis, otetaan täältä Matuidi. Ja ehdottomasti otetaan Iniesta. Ja otetaan täältä tää Normi Kroos ja Pique tästä. Ja nyt rating on 88, chemistry 80. Lupaa ihan hyvää, loistavaa, sieltä tuli nytte 97 Ronaldo supeista, joten kyllä meidän se täytyy ottaa vaan. Okei, rating jäi 88, chemistry 96, me ei oikeastaan mitenkään saada tästä enää parempaa, joten mennään vaan seuraavaan ja viimeiseen draftiin. Okei, ja tästä siis viimeinen draft. Ja nyt tosiaan sen täytyy tulla sen 190, jos ei tuu, niin sit me ollaan epäonnistuttu. Taktiikat on kyllä aivan hirveet, mitä täältä tuli. Otetaan nyt vaikka, kokeillaan tosiaan 5-2-2-1. Tästä ei luultavasti mitään tuu, mutta kokeillaan nyt vaan. Sieltä tulee kapteeniksi, otetaan tää Higuain ja vaikka Di Maria tosta. Okei, sieltä tulee paljon hyviä vaihtoehtoja. Otetaan tää Cruz tästä, toppari tästä. Kyllä me sitten tää Laporte tästä otetaan. Sieltä otetaan Varane ja sitten meidän kolmas. Otetaan tästä San Jose. Sitten vielä maalivahti tosta. Otetaan vaikka Che tästä. Okei, supeista tulee Oblak. Joten se sinne ehdottomasti. Okei, sieltä tulee Team of the Year Dani Alves. Se voi auttaa yllättävästi asiaa. Katsotaan. Se parantaa 9 chemistriä. Sieltä tulee Modric. Joka on kyllä Team of the Year Modric. Kyllä menee tosi hyvin tohon. Ja sieltä tulee meille Bale. Ja nyt olisi sitten tarkoitus lähteä vähän muokkaileen. Eli katsotaan mitä tapahtuu, jos pistetään Gameiro tohon. No otetaan tässä vaiheessa manageri. Sieltä ei tietenkään tule liikamanageria. Ei oikeastaan ole hirveästi mitään väliä. Otetaan vaikka tämä tästä. Ja kyllä tässä nyt vielä täytyy jotain pystyä tekemään. Okei, nyt se on tällä hetkellä 188. Pakko se on nyt sanoa, että tämän paremmaksi tämä nyt ei mene. Eli meidän paras oli 2181 rated food draftia. Ja nyt tosiaan 188. Mutta sanotaan vaikka, että jos tää video saa 300 tykkäystä, niin mä aion tehdä tällä ihan erikseen gameplaytä. Mutta sit mä teen sillä, että pistän Higuainin tonne. Ja sitten Di Marian tohon.
Mut tosiaan tämmöisellä squadilla tuun sitten pelaamaan, jos siis saa 300 tykkäystä tää video. Mutta haaste vähän niinku epäonnistuu, sille ei nyt voi mitään. Mutta joka tapauksessa, jos piditte videosta, tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa. Jos ette pitänyt videosta, se on sitten voi voi.